Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Nyt lähdetään Tysnyn kanssa käymään tuolla Asikkalassa VRC and Pin Hot Rods, VRC Hot Rods and Pinups. Semmoisessa tapahtumassa, sillä on vähän harrasteparkkia ja tyttölöitä ja semmoista. Sen jälkeen on suuntana Lahti Cruisingi ja matkalla käydään Busburgerissa. Ettäpä tämmöistä tällä kertaa. Tysny eilen tuossa eessä, käytiin justiinsa tankilla tuossa Toivakassa ja lähdetään työntää Meitsi Golfilla ja tuolla tuo upea, upea Fiatti. Joo, katsotaan mitä matka tuo tulle saa. Vähän taas tämmöstä reissun tynkää. Tuosta Viiromäen matkakeitaan kohdalta, kun lähdetään polttelemaan tänne Asikkalaan päin, niin tää pikku tie tässä, missä Vesivehmaan lentokenttäkin tulee tuossa oikealle puolelle, kun ajellaan tuonne Asikkalaan päin. Tää on itse asiassa ihan hauska pikku tie ajella, varsinkin moottoripyörällä taas varmasti tosi hauska. Mä itse asiassa miettinyt semmoista, että pitäisikö tehdä joku video tai videosarja, missä käytäisiin ajelemassa näitä Suomen parhaita ajelureittejä. Olisiko siinä mitään ideaa? Heittäkääpä kommentteihin, jos tykkäisitte ideasta, että käytäisiin vähän ajelemassa, katselemassa kaikki parhaat ajoreitit Suomessa. Ja videoita saa heittää myös sitä kohtaa, että mitkä on teidän mielestä parhaita ajoreittejä. Tää on kyllä ihan hauska tämmönen pikkutie ajella, ei aina ajeta suoraa isoa tietä. Ei ole hirveä matka enää Asikkalaa ja päästään tapahtumapaikalle. No niin, nyt on selvitty kohteeseen tänne Vintage Cafeelle. Vehkeet kesti hienosti, ei mitään. Mennään ihmettelemään, mitä täältä löytyy. Ihan sille pientä laittoa vaan, ihan pikku laitolla leimalla. Hehkuta, kyllä se jossain vaiheessa lähtee. Niin, nyt on käyty tuossa Vintage Cafeella ihmettelemässä. Se oli vähän tapahtuma loppupuolellaan. Siinä ei enää hirveen monta autoa ollut. Ja nekin autot, mitä siellä oli, ne kerkäs lähtee sillä aikaa, kun me käytiin kahvilla siinä heti ensi alkuun. Mutta nyt lähdetään Busburgerille, mennään siihen. Ja sen jälkeen mennään tonne Lahti Cruisingiin. No niin, nyt ollaan täällä Busburgerilla ja käys kattoo, mitä oikein evästetään. Tää on kyllä ihan hauskan näköinen paikka. No niin, nyt sitä on mussuteltu tuossa ruokanaamariin.
söi semmosen Tex-Mex-hamppari-ateriaa ja oli kyllä ihan 5/5. Jos liikutte täällä päin, niin kannattaa tulla ehdottomasti käymään. Me jatketaan tästä ihan justiinsa sinne S-cornerille ja ihmettelee, mitä sieltä sitten löytyy. Ooski pooski, nyt ollaan kohteessa. Onhan täällä muutama näitä. Ei päästy alueelle meidän jinkkiraudoille. Eikö se riitä, että joskus omistanut? Ei vissiin. Asteikolla 1-10, kuinka paha jenkkikuumi on iskenyt? 13. No. Alkaa spakkuu varmaan jossain 40. Se on tota... Ihan sama, onko se tämmönen vai... vai tommonen? No. Sepä. Tässä on niinku kaksi aika eri. Tässä on kaksi aika eri. Toinen on niinku vimosen päälle ja... Toinen on omalla tavallaan vimosen päälle. Kyllä.
Siinä nämä näyttelyn ehdottomat helmet. Hojakkeri ja kaliberi. Älä nyt kaliberissa hienot mallit. On, oikein SXT-malli. Ainahan se voisi vapaata. Näet sä, kun se autokuumen nousi. Thank you.
koska nyt on jenkit ihmetelty ja lähdetään jatkaa Jyväskylää kohtiin. Olihan siellä hienoja pelejä kyllä aika paljon. Vähän jenkkikuumi alkoi taas nousemaan, erityisesti sen uuehkon ramin nähtyä. Niin ai saakeli. Olihan siellä paljon muitakin hienoja. Nyt lähdetään työntelemään Jyväskylää päin.